Tulkaa nyt, koska me ei ole. Menkää jonoon. Meillä on käytössä jonoon.fi. Sillä voi jonottaa monessa muussakin paikassa. Tähän pitäisi saada kans uudet renkaat. Onneksi asiakkaan ei tarvitse tässä pihassa odotella. Kiireisimpinä aikoina asiakkaat saattoivat joutua odottamaan useamman tunnin vuoroaan. Nyt jonottaminen hoituu työpaikalta, kotisouvalta tai eskarista. Ruuhkan aikana pysyy tunnelma kiireen keskellä paljon mukavampana sekä asiakkaalla että myös meillä. Meillä on sovellus linkitettynä päätelaitteeseen. Osa jättää auton meille allevaihtoon, heille otetaan oma vuoronumero päätelaitteesta ja heidät palvellaan omalla vuoronumerolla. Osa käyttää mobiilisovellusta ja saapuvat paikalle, kun oma vuoronumero lähestyy. No niin. Nyt on valmista.